Onks Rovan perä täällä? On, on. Marko, tuu kyytiin. Jaha. Laitatko sä ton takin niinku sen takia tonne alle, että sä niinku näet paremmin? Joo. Paljon sulla on ikää? 11. Just. Audillaks ajolit teille? Paljon sulla oli vauhtia mittarissa parhaimmillaan? 210 oli tuossa suoralla. Pitää vaan pitää pää kylmänä ja keskittyä siihen, mitä tekee silloin, kun ajaa. Turvallista kyytiä tämä. Joo, tässä jäärällä. Näillä renkailla ei saa edes vauhtia. Niin. Pannaan lumet silmille tuolle kameramiehelle. No vanna. joo, kyllä. Nyt on just, kyllä. Oli sun idea. Se oli täydellinen. Mennään tuohon nopealle radalle. Ei ole vielä suurempia haavereita sattunut. Se Starletti, se, niin se on mennyt kerran katolle. Se mun, niin se mun eka auto. Oliko isä kyydissä vai olitko yksin? No joo, ajettiin koko päivä sillä mun serkun kanssa ja sit iskä tuli just sen kierroksen aikana kyytiin, niin silloin se kaatui. Kumpi teistä on nopeampi, sinä vai isä? Kyllä me silloin viime kesänä Virossa ajettiin. Kyllä se siellä hävisi mulle. Kyllä se nelivetosilla ajaa vielä kovempaa. Uskalletko vaihtaa paikkaa? Sä voit vähän opastaa, kato mua. Vitoset. Olkaamet. Tosta ja kireelle. Jaa. Nyt rupee pelottamaan. Joo, ei noin sisälle. Liian sisälle koko ajan. Se kaatuu, jos se ottaa penkkaa. No niin, nyt oli jo. Joo, no niin, rupeaa se onnistumaan. Yhdellä vaihteella nyt menee liikaa. Kato, ollaan penkassa. Ja tuosta lähdet kääntämään. Joo, kyllä. No, nyt tulee pyöreällä linjalle. Samalla vaihteella kuin korrattaa. Oi, älä nyt haukkuu liikaa. Miks nuo kameramiet oli niin sen näköisiä, että lopeta? Joo, nyt rupee kulkemaan. Joi. Liikayritys. Annaska olla semmonen kouluarvosana 40 mun taidoista. 40. Mites viis menis? 7. No niin, se on tuttu matikkanumero. Eiköhän jatketa harjoittelua näkemiin.